Mitä mä olen oppinut viime vuonna? Mä oon oppinut, että mä olen kova, badass, boss, mimmi, mikä menee vaikka tulen tai seinän läpi, jos mä haluan. Mua ei kohdella enää niin, että musta voidaan puhua kaikkea sellaisia asioita, mikä ei ole totta. Ja kun ihmiset on niin laukkamaisia ja säilyttäviä, että ne ei voi tulla sanomaan sitä naamaa, vaan aina pitää selän takana puhua kaikkea. Niin mä päätin pistää omat rajani ja sanoa, että nyt riittää. Nyt riittää olla se kiltti tyttö, kuka sanoo aina, että kyllä mä menen tekemään ton asian niin kuin töissä, että aina kun mä olin vielä töissä, että aina jos joku ei voinut mennä töihin tai ei halunnut mennä töihin, niin sitten mulla aina soitettiin, että voitko mennä, ja mä sanoin, että kyllä, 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 ja mitä mä sillä sain? En mitään, mä väsytin itseni ihan täysin. Mä olin ihan loppu. Mä huomasin, että mua ei enää kiinnostanut hengata ihmisten kanssa. Harrastukset ei kiinnostanut. Omat mielenkiinnon asiat ei hirveästi ei jaksanut tehdä, että mä halusin vaan olla sohvalla tai sängyllä, nukkua, levätä. Se oli sitä nukkumista ja lepäämistä aika paljon ja mä en halunnut tehdä yhtään mitään. Oulankin tekeminen just päivällä ei huvittanut. Ja sit mä vaan päätin, että mitä mä täällä teen, kun mä teen itselleni tollasta, että miksi mä teen itselleni tollasta. Kunnes mä sanoin ei, mä näytin mun rajani, että voidaanko sanoa, että luottamus on iso osa mun omia arvoja. Niin aika moni ihminen käytti sitä hyväksi. Petti mun luottamuksen, puukotti taas selkään, ja mun on vaikea puhua enää mistään mitään, kun on vaikea luottaa kehenkään. Välillä, että mun persoonallikin hämmentää aika paljon ihmisiä, kun mä en aina halua puhua, tai mua ei hirveästi kiinnosta sanoa yhtään mitään, tai välillä mua on että mua ei kiinnosta mikään asia ollenkaan. Sitten mä oon taas iloinen, mua naurattaa, mä oon todella hyvällä tuulella, heitän kaikenlaista läppää. Ja sitten kun se vaihtuu ympäri, että välillä on myrskypilvessä ja sitten välillä ei ja välillä, niin ihmiset hämmentyy siitä aika paljon, että mikähän tuolla nyt taas on. Onkohan aletaan diagnoosilla tuosta paskaa, onkohan tuolla nyt masennus vai mikähän tuolla, onko me suututettu se. Ja sitten jos mä sanon vähän ronskisti tai sanon miten asiat on, miten mä näen ne, niin sitten ihmiset suuttuu mulle. Ja mä mietin, että miksi mä olen tällaisten ihmisten kanssa tekemisissä. Mä voisin miettiä, että ei, nyt loppuu tämä kilttinen oleminen, mä sanon miten asiat on. Mä oon oppinut, että mun oma arvo, mä olen openut hyväksymään itseni ja pistämään oman arvoni, että hei, miten jos mä olisinkin viimeinkin, minä olisin siellä etusijalla. Että mitä mä haluan mun elämästä. Ja mä olen tällainen kuin mä olen. Mä tiedän, että mulla on lievä kehitysvamma ja mä olen puolsokea ja mä oon ison kokoinen, niin se olen minä. Ja olen lesbo ja tykkään sitä, se olen minä. Se on just minä. Mä olen tällainen kuin mä olen. Ja jos se ei kelpaa niille, tai mä en tyydytä niiden arvoja, niin se ei ole mun vika. Että sit ne vaan näkee, mitä ne menettää mussa. Ja sit mä vaan päätin, että nyt riittää. Mä en ole enää se kilttityttö. Nyt mä pistän oman itseni, omat ajat, oman hyvinvoinnin edelle ja kävelen pois. Sanomatta yhtään mitään. Ja mä oon oppinut hyväksymään itseni sellaisena kuin mä oon. Välillä mä tarvitsen apua ja välillä mä en. Ja se olen minä juuri. Se riittää mulle. Tää on mun elämä. Ja mä teen vittu mitä mä ikinä haluan. Vaikka mä sanon joskus vähän ilkeästi tai vähän ronskisti tai jotenkin vähän kettuimaa tai heittämään huumoria. Mutta se olen minä. Ja mä tiedän, että kaikki ihmiset ei kestä sitä. Kun kaikilla ihmisillä ei ole niin. Kaikilla ihmisillä ei ole niin
on niin herkkä nahka tai ei ole hyvää itsetuntoa tai on huono itsetunto, niin mä en voi syödä mitään. Mä olen täydellinen kun mä olen. Se riittää mulle. Ja mä menen vaikka tulen seinän läpi, jos mä haluan. Että mä olen kova mimmi ja sen mä olen oppinut. Että se ei ole mun vika. Ja mä oon opettanut sen tyydyttämisen. Mä en enää halua tyydyttää ketään. Ja mä haluan aitoja ihmisiä mun elämään. Ja että mä saisin yksinkertaisen elämän. Että vois mennä töihin, kotiin, harrastuksiin, löytää jonkun rakkauden ja sitten se elämä olisi siinä. Mutta niin, se ei ole niin yksinkertaista pyytää sellaista, kun siinä on myös ne omat, että kun mä olen puolisokea ja mä tarvitsen välillä apua, niin se ei ole noin yksinkertaista se mun elämä. Vaikka mä näytän, että se on yksinkertaista. Joo, mä oon aika itsenäinen, mä siivoon ja teen ruokaa. Tykkään olla omassa seurassani, mutta olisi kiva myös saada ihmisiä seuraan. Ja sellaisia aitoja ihmisiä, jotka välittää musta. Mutta mä tiedän, että mulla on myös läheisiä ja ne on kaikki aivan upeita. Siis voidaanko sanoa, että aivan upeita ystäviä on löytänyt mun elämään. Kiitos Aitolle. Miten nyt se seikkailu nyt onkaan. Ja siitä tulee oma video. Ja eka oma kokemus ei ollut niin täydellinen, miten mä toivon, että se on. Mutta mä sain siitä myös. Mä selvisin siitäkin. Jos mä oon selvinnyt Aitoon, kaikki traumat ja kaikki paskat, mä oon selvinnyt mun ekan asuntomuuton, mistä mä muutin pois pelosta ja kaikesta, ja sit mä omaan käteeni, että nyt asiat on päivittua ja nyt mä otan ne omaan käsiin ja hoidan ne asiat. Et sen mä oon oppinut ylpeä itsestäni, että mä oon oppinut ottamaan asioita itseni ja hoitamaan asioita niin kuin, että mä muutin ekasta kodista pois. Tähän, missä mä nyt asun. Mä lähdin töistä, kun mä huomasin, että mulla ei kaikki hyvin. Mä pistin mun hyvinvoinnin edelle. Ihan sama, mitä muut mieltä on musta. Niin kun, mä olen löytänyt mun itsevarmuuden. Mulla on todella hyvä itsevarmuus. Mä olen löytänyt itseni. Mä oon alkanut rakastaa itseni ja hyväksymään sellaisena kuin mä olen. Joten se riittää mulle. Ja mä kiitän, että te jaksatte katsella mua sellaisena kuin mä olen. Ja teitä tulee lisää koko ajan. Ja mä en tiedä mitä mä teen seuraavaksi. Mä oon saanut ton joulukuun kalenterin, joo se on mennyt vähän viivästynyt. Mutta sit kun mä oon saanut ne, niin sit mä menen tauolle. Ja mä lähden keräämään uusia voimia ja uusia ideoita ja mitä voisi sitten seuraavaksi tehdä, mutta ilman teitä tästä ei tulisi yhtään mitään. Tässä ei olisi mitään järkeä, että mä vaan täällä ei yhtään ketään, mutta teitä vaan tulee ja tulee ja tulee. Myös TikTokista puolelta ja myös olette ja vanhojakin katsoja. Siis mä olen aivan sanaton ja mä saan siitä voimaa ja rakentaa itselleni hyvää oloa ja puhua. Ja kun tää on aina ollut mun sellainen turvapaikka, mitä mä oon rakentanut monta vuotta yksin. Ja nyt se on myös monen muidenkin turvapaikka. Ja se on ihan aivan uskomatonta. Silleen mä oon ihan sanaton. Ja tää vuosi alkoi vähän huonosti, mutta sillä ei voi mitään. Elämä menee, asioita tapahtuu ja hyvää uutta vuotta. Mä sanon nyt myös hyvää jouluakin, vaikka se meni. Ja tässä on mun, mitä mä olen oppinut itsestäni. Mä olen kova mimmi ja mä olen sellainen kuin mä olen. Ja se riittää mulle, joten kiitos. Ja se olisi bye.